vietkin kaiken tilaa. Tää on sokea. Tukki taas olainen sijaan. Ota vähän pidempi keikka. Mä olen myöhässä taas. Mä olen myöhässä kylläkin. Nyt sä vaan alla. Kuu kainos tässä. Tässä keikassa. Jees. Hyökkäpäin. Tässä keikassa ei ihan penniäkään, mutta... Katso, ajajaj. Jos voidaan täysin, 160 kilsaa, niin... Jos voidaan täysin, niin... Kerekään vielä. Paljon hiljaisia muita pelaajia. Pakko mennä liikenteen paljon hiljaa vähän tässä. Ja mennään. Joko vähän. Karttaa, että missä mennään, mihin ajetaan. Manilla ajetaan ja... Ai, tää kaupungilla. Oi vittu, olla väärä kaikkea. Päätisin kaupungilla, että päätisin ihan kovaa. Miten julkaisin jo YouTubeen, niin miksi et olisinkin? Niin pitää vissi tankata pärkeä tällä matkalla. Tankataan saatana. Ja aika heikot polttoainetta. Nämä kyllä 705. Heittämällä jotakin saa. Mut hakataan tämän matkalla. Onlaisiin väliin, miten ajaa tän. Missä kanssa ajaa, kunhan ajaa toiseen pelaajien päin. Mennään. Mut
kaiken tai ja niin kuin vaan. Muuten se rekataan huonosti. Mä en uskalla näyttää, että miten niin käy. Pelis ei näy ketään, niin... Ei ne tuolla. Pelis on aivan, mennään ja sitten tankataan. Dieseliä. Tankki täyteen. Jos näin tulee, ei tulekaan. Se loppuu paikka. Mutta mä osaan, että E-Truckiin tulee suurin osa aina tulee tulli vasta. Ja... Tulli tuli vastaan. Mä en siis pikku keikkaa, niin tätä sen on työnantaja maksaa vai... Noin, sulle maksut ja bensiinit. Sitten kun tää petoli vastaan, niin mä piippaan niille. Jotain 1000 litraa meni tankkiin. Nyt ei tärkeä levetä. Miksi näitä pilkkuu siellä muita kaleja lähellä? On tossa joku kaleja. Se menee karkuun. Ei vaan nyt tullakin edes. Vähemmän. Siis... Oi! Perki! Aja Manila. Mitä radiopuhelimia puhutaan, niin sitten olisi ihan tyytyväinen. Tähän radiopuhelimeen, mikä tässä on. Miten siihen puhutaan, niin...
Mä julkaisen tän heti tän perään. Edellisen piirin perään. Katkaa, se oli se höriä. Mitä? Kat jatkuu. No mitä kaitui? Oli vittu. Yeah.